Sly, tuo ötökkä tuossa altaassa on harvinainen vesihyönteinen. Jos sä saat vietyä sen Rashanin toimistoon, sen siivet lähettää ääniaaltoja sellaisella taajuudella, jota mä voin seurata. Ymmärsinkö oikein? Mekö käytetään oikeaa ötökkää? Mikkinä? Eikö se ole aika elegantti suunnitelma? Kuuntele tarkasti. Tuo vesihyönteinen selviää hengissä vain seisovassa vedessä. Jos se on ollut kuivilla liian pitkään, se alkaa voida huonosti ja herättää huomiota. Matkalla Rashanin toimistoon on muutamia lammikoita. Lyhyt uinti silloin tällöin pitää varmaan kaverin hiljaisena.